Ja keskeltä lähdetään ja ulkoa tulee myös Sapojärvi, mutta keskeltä parhaamman lähdetään. 23 numerolla Ruuttula ja Alasaari vastaa. Alasaari heittää auton tuonne ulos ja painelee kärkeen, mutta pysyykö auto vielä tuossa penkkojen paremmalla puolella? Kyllä pysyy Alasaarella kaikki hyvin ja Alasaari painelee kärkeen. 5-3 Ruuttula kakkosena. Ja kuka ottaa tuon kolmas paikan? Ilmeisesti Kivalainen Myllypu TV:llä. Matti Mäenpää on kolmantena kyllä vain. Ja 123 numeroa Tapojärvi. Sitä neluspaikkaa nyt menettää Tapojärvi yhden sijaan. Ja nyt tulee jotain pieniä ongelmia siellä. Ilmeisesti oliko Ruuttulaa ja näin siellä pyöritään. Ennen maali olevassa kaarteessa. Alasaari kuitenkin kärjessä. Kakkosena Mäenpää. Kolmanneksi on noussut Janne Mäkinen Nuorivenen seudun uuasta. Ja Mäkinen ahdistelee vielä siinä Mäenpäätä. Mutta tuo on käytännössä aivan turhaa. Mutta kilvan ajoa, aina kilvan ajoa. Ja näinhän se kuuluu olla. 40 numerolla. Tommi Erola lähtee vielä hakemaan vauhtia ja tavoittamaan kenties tätä kaksikkoa. Mäenpää sekä Tuominen Anneksi. Tapojärvissä siellä oli. No katsotaan, kuka siellä lopulta oli. Mäenpää siellä ainakin on. Kun tullaan maaliin 9-1 numerolla Mäkinen kakkosena. Ja Mäenpää oli kolmantena. Janne Alasaari vie tämän lähdön nimiinsä. Menee välieriin. 9-1 numerolla Janne Mäkinen välieriin. Ja putsoittaa Matti Mäenpää välieriin. Ja aivan ei riittänyt Tommi Erolan kevään tässä lähdössä. Ja hän valitettavasti ensin.